Jos sä tilat mun kanava ja tykkäät tästä videosta 10 sekunnin aikana, niin sä oot turvassa tältä otukselta. Kelpaisiko sulle $1000? Ja mitä sun pitää tehdä? No katsoa tää video alusta loppuun. Valitettavasti se ei sulla kuitenkaan tonnia tuo, koska ei mulla riitä budjetti siihen, mutta hei, tänään mä kuitenkin kerron teille muun muassa, miten tienata tonni. Toki tää tapa on aika epätodennäköinen, mutta mielenkiintoinen samaan aikaan. Puhutaan myös muun muassa Hesburgerista sekä uimahypyistä. Eli tervetuloa uutisvideon pariin, taas mennään. Ja ihan ensimmäisenä puhutaan tosissaan tästä $1000 kisasta. Nimittäin miltä kuulostaisi viettää viikonloppu kansallispuistossa, asuntoautossa ja siitä hyvästä tienata tonni käteen. Aika hyvältä vai mitä? Eikä siinä vielä kaikki. Nimittäin Yhdysvalloissa Satellite Internet Rally Englanti 5/5 on internetpalvelun tarjoaja, joka on pikkusen huolissaan meidän kaikkien netin käytöstä. Nimittäin moni meistä, minä mukaan lukien, käyttää netissä esim. Jossain IG:ssä, Twitterissä, missä ikinä, ehkä vähän turhankin paljon päivästään aikaa, niin he sitten järkkää kilpailun, mikä tarjoaa pikkusen vastapainoa tälle liialliselle netin käytölle. Ja pääpalkinto tässä kilpailussa sitten on $1000 siitä, että sä vietät Yhdysvaltojen kansallispuistossa viikonlopun asuntoautossa. Ja niin kuin sanoin, ei siinä vielä kaikki, vaan sen lisäksi myöskin he totta kai maksaa, kun sä vuokrat asuntoauton, he maksaa sen vuokran hinnan. Eli vaikka vuokrat jonkun tosi luksus asuntoauton, missä on niin kuin viimeisen päälle kaikki, niin se kustannetaan sun puolesta, aika jees, ja siihen päälle vielä, tässä on myöskin ruokabudjetti. Mitä te veikkaatte, paljonko olisi budjettia yhteen viikonloppuun ja niihin ruokiin tässä kilpailussa? No oikea vastaus nimittäin on, se on toiset $1000, eli sä saat käyttää viikonlopun aikana tonnin vielä tämän muun summan päälle ruokaan. Mitä sä sillä oikein ostat? Jotain kaviaaria tyyliin kilokaupalla? En mä tiedä, mutta siis toi on ehkä vähän ylimitoitettu ruokabudjetti, mutta ei se kyllä huono juttu on mun mielestä missään nimessä. Siis kelatkaa mikä kilpailu. Tosin tässä tulee meille semmonen pieni mutta nimittäin, jotta tähän voi osallistua, niin vaaditaan muun muassa mahdollisuutta työskennellä Yhdysvalloissa, joten no niin, se siitä aika lailla meidän osalta, ja myös kiikaraja tässä on 25 vuotta, että mäkään itse pääsis osallistumaan tohon, mutta jos jostain ihmeen syystä sulla nämä kriteerit täsmää tähän, niin osallistu ihmeessä. Voittaja valitaan 23. syyskuuta ja sille on luvassa aikamoinen viikonloppu. Mun mielestä aika kiva tämmönen vähän erityyppisempi kilpailu, missä ei ole mitään lomamatkaa valmista tai mitään vastaavaa, vaan tämmönen vähän erityisempi setti. Itse ainakin peukutan tätä ideaa ehdottomasti. No palataan Yhdysvalloista takaisin ihan tänne kotisuomeen ja puhutaan Hesburgerista pikkusen. Tämä kaikkein tärkein uutinen ehkä, mutta haluan kuitenkin onnitella Hesburgeria nimittäin. Hese täytti juuri hetki sitten 40 vuotta. Ja Hesejä on maailmalla yhteensä nyt tämän juhlavuoden kunniaksi tällä hetkellä peräti 500. Toki verta vaikka Mäkkäriin tai Burger Kingiin, niin noi on niinku tosi pieniä lukuja, mutta kuitenkin Hese lähti Suomesta. Ja suomalaisilla on tavallaan ehkä spesiaali suhde Hesburgeriin. Mutta kysymys kuuluukin, että mikä on sun lemppari? Hesemäkki, Burger King, joku vastaava, vaikkapa. No, näitä on muitakin, mutta nämä kolme kuitenkin isoimmat Suomessa, jos puhutaan hampurilaisketjuista. Kerro kommenteissa. Mä en ota kantaa, mä oon tylsä. Mun mielestä Mäkissä parat ranskalaiset, Hesessä majoneesit plussaa, ja BK:ssa taas on ehkä parhaat tarjoukset näistä kolmesta. Esim. Vaikka kaksi ateriaa kympillä, niin se on ihan yes diili, kingi diili. Mutta takaisin Heseen kuitenkin, eli tosissaankin nyt Kiovassa avattiin tämmönen kaksikerroksen Hesburger, ja se oli sitten 500 Hese. Ja mut oikeastaan yllätyksenäkin, että kuinka paljon loppujen lopuksi Hesejä on myöskin Suomen ulkopuolella. Nimittäin tässä pikkusen tilastoja Hesen sivustoilta, elikkä Suomessa niitä on 280 kappaletta, eli vaan vähän reilu puolet. Niin kun kuitenkin ajattelee Hese tavallaan suomalaisena ketjuna, ja niin se onkin, mut siitä huolimatta se on myöskin Baltian isoin hampurilaisketju. Eli niitä löytyy Liettuasta 57, Latviasta 50, Virossa on 48,
Tääkin on aika jännä silleen, niin kun mä olisin odottanut ehkä melkeinpä, että Viro olisi ehkä suositumpi näistä kuin Liettua tai Latvia. Nimittäin moni suomalainen ainakin Viro on aika usein. No, laivalla tosta pääsee nopeasti. No, sit löytyy myöskin Venäjältä 36 kappaletta, Bulgariassa on 19, Ukrainassa 6, Saksassa 2 ja niin ikään Valko-Venäjällä 2. Et sille on kyllä pakko nostaa ainakin kuvittelista hattua Hesburgerille, että hyvin ne on laajentunut, varsinkin just ne Latvia, Liettuaan, Viroon, että jokaisessa on se noin 50 kappaletta peräti. Et tää tuli mulle ihan täysin uutena tietona, että Suomessa on tavallaan vaan vähän yli puolet maailman heseistä. Aika jännä. Ja ehkä jatkossa ne pystyy levittämään vielä enemmän. Just vaikka Saksassa oli vain 2, niin ehkä Saksaan tulee jatkossa 2-3 lisää. En tiedä, ei sen suunnitelmista enempää, koska en sille ole mitään, mitenkään niin kuin... No, ei mulla mitään sisäpiirin tietoa ja mistä mä sitä saanutkaan, en tiedä. Mut Hesburger, hyvää syntymäpäivää. Vaikka ei sitä näin ollutkaan, mutta tässä kuitenkin ihan lähipäivinä oli. Ja 500 hesee, jee jee jee. No seuraavaksi sitten puhutaan tästä. Nimittäin vedestä ja uimahypyistä. Ollaan jo syyskuun puolella ja ainakin Suomessa vesi on aika kylmää tällä hetkellä tuolla ulkona. Eikö se vähän aina ole kyllä käytännössä Suomen kesässäkin, mutta siitä huolimatta kuitenkin varmasti edelleen ainakin osa teistä käy hyppimässä tuolta jostain kalliolta alas veteen tai miksei myöskin uimahalleissa. No maailmalla kuitenkin on nyt huvittanut tämmönen, tai huvittanut ja puhuttanut ja mitä ikinä, tällainen venäläismiehen uimahyppy, joka meni pikkusen pieleen. Ja tässä uutessa oli kiva tämmönen pieni teksti nimittäin. Tai no ei kiva, okei. Okay. Tämä ei ollut missään nimessä kiva. Mutta siis videotoimisto Kameraonen mukaan ei tiedetä loukkaantuiko mies tilanteessa. Toivotaan, ettei käynyt mitään sen pahemmin. Ei tässä nyt sen... Tai varmaan vähän sattuu. Te näette ihan kohta klipin, niin kyllä tämä varmaan pikkusen kirpasee, mutta ennen kaikkea ehkä nolottaa hieman. Kaikille sattuu mokia, ottakaa se klippi tästä. Oi voi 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 voi. En todellaan pitäisi nauraa, mutta eikö se vähän niin on välillä, että vahingon ilo paras ilo. Ja varmaan karma iskee mua takaisin myöhemmin päin kasvoja, kun mä nyt nauran tälle. Ja no, ehkä mä sitten ansaitsen sen myöskin. Mutta kerro sä kommenteissa, onko sulla mitään kokemuksia uimahypyistä ja jos on, onko mennyt pahasti pieleen? Toivottavasti ei missään nimessä, mutta aina niitä välillä sattuu kaiken näköisiä mokia. Joko tämän tyylisiä tai sitten ihan jotain muita mokia. Mä itse voin sen uimahypy sen verran, että mä en hypi. Mä en hypi käytännössä ikinä. Mä oon ehkä vähän nössö, mutta mua ei uimahypyt ole koskaan kiinnostanut sen enempää. Ja tähän loppuun vielä puhutaan pikkuisen lifehackista, mitä en kuitenkaan koskaan suosta kenenkään tekevän nimittäin. No, te tiedätte, nyt on vähän poikkeusolot edelleenkin ja monissa paikoissa suositellaan kasvomaskia. Ja totta kai lentokoneet on yksi ehdottomasti, missä kannattaa pitää varsinkin, koska siellä on eri maista ihmisiä kasaantuu ja ties mitä tauteja leviää siellä. No tästä huolimatta kuitenkin brittiläinen mies nimeltä Michael Richards oli perheensä kanssa lomalennolla, joka kesti 4 tuntia. Ja hän sitten oli päättänyt, että minähän en sitä maskia pidä. Joka oli tavallaan nyt säännöissä, että se oli pakko pitää. Mutta siinä on vaan yksi poikkeus, porsaan reikä nimittäin. Sitä ei ole pakko pitää silloin, kun sä syöt tai juot, koska no varmaan ymmärrätte, että se ei oikein mahdollista, että miten sä niinku tunget siitä läpi. No et mitenkään oikeastaan, tai ehkä joku keksii tähänkin keinon, mutta ainakaan mulla ei ole mitään ratkaisua tähän. No Michael kuitenkin oli fiksu kaveri, siis tää on mun mielestä tosi tyhmää, et ei halua pitää maskia, samaan aikaan vaarantaa myös kenties jopa toiset, niinku... Tää on tosi itsekästä. No mitä Michael kuitenkin teki, niin hänellä oli Pringles-purkki. Yksi tämmönen suht jopa mun mielestä, no itseasiassa onko tässä normikokone? En oo varma. Jotenkin ehkä tää kuvakulma vääristää sitä. Tämähän näyttää niin kuin paksummalta ja matalammalta kuin ainakin Suomessa myytävät. Toki ne voi vaihdella maittain, mä en oo varma. Mutta kuitenkin, Pringles-purkki siis. Ja hän sitten viivytteli Pringlesien kanssa niin kauan. Se oli yhden about 2,5 minsan välein niin, että se yksi purkki kesti koko sen lennon. Ja hän tasaisin välein just veti silleen niin kuin yhden suuhun. Ja tämä sitten oli pätevä syy, että miksi hän ei pitänyt sitä maskia ollenkaan. Niinku come on. Sä oot vielä perheen kaa. Mitä?
esimerkkiä toi näyttää sun vaikka, no, sun perheelle ja muillekin, että sä oikeesti pelleilet tälleen. Ja joo, sä voit syödä Pringlesejä, olla pitämättä maskia silleen niinku hetken aikaa. Ihan ok, niinku se olisi normi ruokaakin. Mutta kun sä tavallaan taktikoit tarkoituksella niin, että se purki kestää tasan sen lennon ajan ja tasan tarkkaan tietää, että se on sun plääni, että sä pidä maskia, niin toi on mun mielestä, toi on vaan väärin yksinkertaisesti. Tässä oli kuitenkin päivän uutiset tällä kertaa. Puhuttiin vähän Hesestä, Pringles-häkistä, tästä kilpailusta sekä uimahypyistä. Jos tykkäät, niin hei tykkää. Heitä kanavatilaukset, koskaan missään uutisia jatkossakaan. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti. Se olisi moro.